Moromoromaan kaikille, ja jos tota niin tänään sitten uutta videoa, pelataan vähän ohjaimella Wingmania. Tosiaan kaksi häviöä on alla, että mistä mä häviän botille. Okei, en ihan. Tota niin, mä siirsin facecamin tohon keepercamiin, mutta toi ei oo mikään hyvä. Siis ostan kumminkin näppäimistolle. Tuntuu, että tääkin matsi on kyllä hävitty. Jos mä saan Silver 2, mä oon iloinen. Harmi, ettei osunut. Mä en enää muista nappeja. Sellainen sinne. Jätkä ei pöllinyt ainakaan mun uspia. I'm playing with... Oh, mulla on mikkiä. I'm playing with Xbox One controller. Tulee kai nää longilta vai sortista? Oi. Ai. One side. Toi mun oma on ihan huono. Ja musta tuntuu, että voittaminen saattaa olla aika iso, tota niin tehtävä. Ja oli tämä smoke. Mä sain toisen tapettua. Eipäs posu ainakaan smokeella. Tääs tänne ja lataa. Mistä mä saan ladattua? Okei. Okay. Mä osuin kumminkin siihen jollakin aseella. Ai mä osuin sen kaksi kertaa. Tai mä en tiedä, voi ihan noilla sen toisenkin äijän niin jämät. Okei, toi klutsas. Klutsas tosiaankin. Kyllä jotain. Do you have a microphone? No? Yeah? No? Yeah? I think no. Okei. Fuck you. Oi, kyllä nyt flasaan niitä. Chichi. Mitä? On molemmat siellä. Rajastas mä säikin. Siis mä vähän huijasin ja pelasin hiirellä. Okei. Lutsmeister 66.
Oh shit. Miksi? Luulisin, että tietää, että mä en oo hyvä pelaa, niin tota niin, miksi ne ei vaan puskene? Aha. Tuutko vai et? Aha, aivan! Niillä ei olisi mitään armorin tynkää. Tää on ton avikallos, pitää ostaa se vaan. Tässä on autosniperi ja koitaan minkälainen tuuri olisi tällä kertaa. Katsos vaan tää piinäpäin, mistä todella yksi tappo. Aivan, toi jätkä juoksee ampuu mun heduun AK:lla juoksusta. Right. Tää juoksee. Right. Mä kattoo ehkä täältä. Turhaa mä infoa, jos näillä ei oo. Miks se kämppäs tossa? Oh god. Musta tuntuu, että tässä tulee kolmas häviö. Ja musta myös tuntuu, että mä en tuu koskaan saamaan ränkkiä. Ja mä ostin Deaglen, koska olen tyhmä. Niin miksi te molemmat olette siellä? Mä nyt aikoo puskee. Miksei se osu? Oh god. Take bomba. Tuntuu, että tää peli kyllä taitaa olla RIP taas niinku jälleen kerran. Ellei sitä rykä tuota. Ai. EG, siis oh my god, tää mun oma on niinku ihan sysi. Mä oon kyllä sysi, kun mä pelaan ohjaimella, mutta jos mulla olisi niin tota niin näppäimistä hiiri, niin mä kärräisin tätä niin niin huolella, että niin tuota niin. Voi voi, tästä ei tuu yhtään mitään. Paska peli GG.